Yeah. I'm going back over. I'm going back over. Oh, yeah, I'm going to see you next week. Yeah. Oi, miten hyvä kuoppa. Ja puoliksi makaa. Onko se hyvä juomiskuoppa? Tuolla olisi kuule järvessä parempaa vettä varmasti. Niin. Oi, siitäkin on hyvä käydä. Sitten pitää taas juuresta. Onko hieno? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä se kuulee? Titiuu! Siellä on jotain mielenkiintoista. Minkä löysit?